Joo, kiitos ja tosiaan hyvää iltapäivää. Mulla on otsikkona tässä, että nämä rokotukset nyt vihdoin tulee rokotusohjelmaan. Mä käyn tässä nyt ensin läpi näitä ihan perusasioita ja sitten ihan yksityiskohtaisista asioista meillä on uusi tällainen koulutus todennäköisesti sitten ihan alkusyksystä. Vesirokkorokotukset alkavat syyskuussa. Ja ensimmäisenä vuonna rokotetta tarjotaan kaikille 1,5–11-vuotiaille lapsille, jotka eivät ole sairastaneet vesirokkoa. Ja tämä tämmöinen iso ponnistus alussa, niin se on tämmöinen täydennysrokotusohjelma, jolla pyritään rokottamaan hiukan rokotusikää vanhemmat lapset, jotta he eivät nyt sitten livahtaisi aikuisiksi saakka ja saisi sitä tautia sitten aikuisena. Rokote kuuluu siis kansalliseen rokotusohjelmaan, eli on maksuton ja vapaaehtoinen. Rokotukset toteutetaan neuvola- ja kouluikäkausitarkastuksissa seuraavan vuoden kuluessa tuosta 1.9. alkaen. Mitään ylimääräisiä käyntejä tai mitään joukkorokotuksia tässä ei ole tarkoitus järjestää. No, tässä on nyt sitten näiden rokotettavien määriä hiukan. Se kuulostaa paljolta, että kaikille alle 11-vuotiaille tätä tarjotaan, tai 11 ikävuoteen saakka. Tämän pienemmän tytön, tässä kuvassa olevan pienemmän tytön ikäisistä vesirokolle alttiita on vielä noin 85%, kun sitten taas tämän isomman tytön ikäisistä vaan noin 5%. Eli tässä tämä siniset pylväät tavallaan kuvaa nyt ne alttiiden osuudet, eli tavallaan ne rokotettavien määrät. Ja tuo punainen viiva tuossa keskellä, niin se tarkoittaa, missä neuvola- ja kouluterveydenhuolto tavallaan erkanee. Eli kouluterveydenhuollossa tämä tulee aiheuttamaan tietenkin paljon vähemmän voimavarojen käyttöä kuin mitä tuolla neuvolan puolella. Mihin nämä siniset pylväät sitten perustuu, niin ne perustuu suomalaiseen aineistoon, jossa tämän ikäisiltä lapsilta on otettu verinäytteitä ja katsottu, kuinka moni heistä on sairastanut vesirokon. No sitten, tämä on kahden annoksen ohjelma, eli nyt ensin vuoden kuluessa annetaan se ensimmäinen annos, ja sitten se toinen annos tulee kullekin näille lapselle niin, että jos lapsi on alle 5-vuotias tai nuorempi, kun ohjelma alkaa, niin hän saa sen tehosteen sitten, kun hän on 6-vuotis neuvolassa. Ja jos lapsi on 6–11-vuotias tämän ohjelman alkaessa, niin hän saa tehosteen, kun on 12-vuotias, eli 6. luokalla koulussa. Eli esimerkiksi nämä 11-vuotiaat saa nyt ensimmäisen vuoden aikana ensimmäisen tehosteen, ja sitten ensi vuonna, kun he on 12, niin he saa sen toisen rokotteen. Ja tällä ensimmäisellä vuodella mä tässä tarkoitan siis 1.–31.8.2018. Mä en tiedä, kuulostaako tämä vaikealta, mutta joka tapauksessa, kun se lapsi nyt täyttää jonain tämän ensimmäisen vuoden aikana, tuossa on tasan vuosi noiden päivämäärien välissä, niin se päivä, milloin hän nyt sitten täyttää sen minkä tahansa vuoden 1,5–11 ikävuoteen, niin se sitten tavallaan sanelee sen, milloin hän saa toisen annoksen. Varsinainen rokotusohjelma sen jälkeen, kun tämä alkuponnistus on suoritettu, niin se käsittää kaksi annosta jatkossakin. Ensimmäinen annetaan 1,5 vuoden iässä ja se annetaan vesirokkorokotteena. Ja sitten toinen annos tulee kaikille 6 vuoden iässä ja se tulee joko vesirokkorokotteena tai sitten tämmöisenä yhdistelmärokotteena, missä on MPR-rokote mukana. Vielä tällä hetkellä ei ole vielä selvää, että saadaanko me ostettua tuo yhdistelmärokote tarpeeksi halvalla. Jos me joudutaan maksamaan sitä todella paljon, niin silloin se tarkoittaa, että 6 vuoden iässäkin käytetään vesirokkorokotetta ja MPR-rokotetta erikseen. Ensimmäisenä annoksena vesirokkorokotetta ei suositella annettavaksi tällä hetkellä tuolla yhdistelmärokotteella, koska se lisää kuumekouristuksia selvästi verrattuna siihen, että ne annetaan erillisinä. Olemassa 2 vesirokkorokotetta. Ja Varilrix on tutumpi, koska se on se, mitä Suomen apteekeissa on toistaiseksi juurikin ollut myynnissä, mutta kilpailutuksen on voittanut tämä Varivax-rokote. Se on amerikkalainen rokote, mitä on käytetty erittäin paljon. Ja tarkat ohjeet tästä rokotteen käyttämisestä löytyy tietysti siellä THL-sivuilta. Nämä on eläviä rokotevalmisteita molemmat ja muutenkin kohtalaisen samanlaisia. Ei ole mitään merkittävää eroa oikeastaan. Ja näitä voi käyttää ristiin. Se taitaa tulla tässä esityksessä myöhemminkin, mutta mä sanon nyt heti, että jos on saanut yhden annoksen tätä Varilrix-rokotetta omalla kustannuksella, niin voidaan nyt antaa se tehoste tällä Varivax-rokotteella. Miten sitä kouluissa on tarkoitus toimia?
Eli vanhimmat rokotukseen oikeutetut lapset on ne lapset, jotka tänä syksynä tai tulevana syksynä on koulussa viidennellä luokalla. Ne on käytännössä syntyneet 1.1.2006 tai sen jälkeen. Jos sillä luokalla nyt on joku yksittäinen vanhempi lapsi, eli syntynyt ennen tuota päivämäärää, niin hänkin tämän rokotteen kyllä saa, jos on altis. Ja tosiaan, jos on rokotettu kertaalleen omalla kustannuksella, niin kannattaa nyt ottaa se tehoste. Vaikka ei tarvitse rokottaa kuin keskimäärin noin 5% niistä koululaisikäluokista, niin jonkin verran hommaa on siinä, että kotiin viestitetään tästä rokotteesta ja kysytään vanhemmilta, että onko se lapsi sairastanut vesirokon vai ei. Eli kaikilta vanhemmilta pitäisi kysyä. Ja tieto siitä, että ei ole sairastanut, riittää, että ei tarvitse testata vasta-aineita. Ja jos on epävarma sairastamisesta, vanhemmat ei oikein tiedä, että oliko se vesirokko vai mikä, niin suositellaan rokotusta. Ja me tehdään mallikaavake tästä kyselystä, jota voi sitten suoraan kopioida esimerkiksi tämmöiseen Wilma-järjestelmään. Ja nyt joku on jo kerinnyt meiltä kysyäkin, että kun tästä HPV-rokotteesta piti kysyä lupa sieltä vanhemmilta, että saako tämän rokotteen antaa, niin tässä tavallaan tämä kysely tästä sairastamishistoriasta, niin se toimii myös rokotuslupana. Eli siinä sitten kysytään, että ottaako teidän lapsen rokotteen. Ja koska nämä lapset, just, jotka on hiukan vanhempia kuin tämä rokotusikä, niin he on niitä, joille saattaa nyt käydä niin, että jos tämä vesirokkovirus lakkaa kiertämästä, niin he jää alttiiksi. Eli tämä koululaisrokotusohjelma tässä on hyvin tärkeä, koska heille sitten herkemmin lähivuosina voisi tulla näitä nuoruusien ja aikuisien vaikeita vesirokkoja. No sitten rokotettavien määrään vielä vaikuttaa myös se, että jos on sairastanut vesirokko hyvin lievänä, niin ei välttämättä sit tiedetä, että onko se vesirokko vai ei. Eli siellä nyt on sitten kuitenkin lapsia luokassa, jotka on sairastaneet, mutta he ei sitä tiedä, tai vanhemmat ei sitä tiedä, he eivät ole varmoja, eli hiukan enemmän me joudutaan rokottamaan kuin se, mitä siellä luokissa on niitä alttiita lapsia, mutta ei pitäisi olla kovin suuri osuus lisää, koska pikkulapsista oireettomia tai hyvin vähäoireisia vesirokon suhteen on vain noin 5%. Lisäksi luokassa voi olla näitä omalla kustannuksella rokotettuja. Jos on saanut 2 annosta omalla kustannuksella, niin ei tarvita enää rokotetta, mutta jos on saanut vain 1, niin kannattaisi nyt ottaa se tehoste. Sen saisi nyt siis ilmaiseksi tässä mukana. Ja sitten osa varmasti tulee kieltäytymään rokotteesta. Toivotaan, että hyvin pieni osa, mutta joka tapauksessa. Ensimmäisenä vuonna annoksia on laskettu tarvittavan 250 000, ja joista kouluterveydenhuollossa 30 000. Ottaen huomioon nämä yllä mainitut. No sitten, saadaanko me siihen 6-vuotiaille tämä yhdistelmärokote? Siinä käynnillähän tällä hetkellä on siis MPR-rokote jo olemassa, ja se olisi hyvin kätevää, jos me saataisiin siihen tämä yhdistelmärokote. Näitä on myös 2 valmistetta samojen valmistajien, mutta tässä meillä on kilpailutus kesken. No, vesirokkorokote on elävä rokote, ja se antaa hyvän suojan 2 annoksella. Kun sen teho on tutkittu, näiden molempien valmisteiden teho on suht kohta sama, ja niitä molempia on tutkittu aika paljon, ja sitten lisäksi on käytetty aika paljon, että on käytön jälkeenkin voitu seurata sitä tehoa, niin 2 annoksella tämän valmisteen yhteenvedossakin tämä valmiste, mitä me nyt on ostettu, niin lukee, että se antaa 100% suoja. Ei juuri koskaan pystytä lupaamaan 100% suojaa vaikeita tauteja vastaan. 100% suojaa vaikeita tauteja vastaan. Ja noin 93% suojan kaikkia tautia vastaan. Se tarkoittaa sitä, että joskus rokotettu saa vesirokon, mutta se on lievä. Ja 93% rokotetuista ei kuuluisi saada edes sitä lievää vesirokkoa, jos nämä nyt sitten toteutuu. Ja se on erittäin hyvä rokote. Yleisestikin elävät rokotteet on tehokkaampia. Eläviin rokotteisiin usein kyllä liittyy jonkinlaista harmia enemmän. Esimerkiksi tällä rokotteella kuumetta noin 15%, ja sitten ihottumaoiretta noin 3-4% rokotetuista on laajoissa tutkimuksissa saanut ensimmäisen annoksen yhteydessä semmoista vesirokkomaista ihottumaa, mutta sitä on vain tullut noin 3-5 rakkulaa. Eli hyvin vähän
Mutta joka tapauksessa ilävä rokote aina aiheuttaa tavallaan sen hyvin, hyvin lievän taudin. Yleensä sen pitäisi olla oireeton, ja tässä valtaosalla onkin oireeton, mutta joillekin voi tulla semmoista lievää vesirokkolamaista ihottumaa. Ja sitten paikallisoiretta pistopaikalla noin 20%. Yleisesti lapsille näitä pistopaikaoireita vesirokotteesta tulee vähemmän kuin aikuisille, mutta tuo 20% on semmoinen keskiarvo. Eli noin joka viides saa jotakin, joko kipua, punotusta, kuumotusta tai semmoista turvotusta siihen pistopaikalle. Tämä on tosiaan elävä rokote, eikä anneta vakavasti immunipuutteisille. Ja tästä meillä on aika paljon myös materiaaleja ja ohjeita siellä verkkosivuilla. Sen voi sanoa, että jos annetaan immunipuutteiselle, lievemminkin immunipuutteiselle, niin silloin yleisesti tulee enemmän haittavaikutuksia, eli tuota ihottumaoiretta tulee enemmän näitä vesirokkomaisia rakkuloita. Jos antaa hyvin immunipuutteiselle, niin siitä voi tulla lähes tulkoon ilmi vesirokko siitä rokotteesta. Et vaikka se on hyvin paljon heikennetty, mutta se on kuitenkin elävä virus. Ihminen ei pysty ihan hirveän hyvin käsittelemään yleisesti vesirokkovirusta, ja se yksi seuraus siitä on tosiaan se, että se jää meille tuonne hermokanglioihin tai hermotumakkeisiin oleskelemaan, ja muutenkin, jos sitä solusitoista immuniteettia on heikennetty, niin vesirokko tosiaan voi aiheuttaa hyvin vaarallisen taudin. Tämä ei ole uusi rokote. Se on ollut Yhdysvalloissa rokotusohjelmassa jo vuodesta 1995. Eli sen turvallisuudesta tiedetään paljon, eikä ole luvassa mitään yllätyksiä. Kaiken kaikkiaan vesirokkorokotteita on käytetty maailmassa jonkin verran yli 300 miljoonaa annosta, ja tätä nimenomaista valmistetta, mitä me tulemme käyttämään, niin yli 200 miljoonaa annosta. Nämä isot luvut on aina vaikeita, niin tässä on tämmöinen pieni yritys havainnollistaa sitä, että tämmöinen annosmäärä 200 miljoonaa annosta olisi riittänyt tämmöisen Suomen kokoisen väestön lapsien rokottamiseen suurin piirtein siitä ajalaskualusta, eli noin 2000 vuotta. Se kuvaa, kuinka paljon tästä rokotteesta on kokemusta, vaikka se on meillä kohtalaisen vähän käytetty. No miksi se tulee rokotusohjelmaan sitten juuri nyt? Tässä on itse asiassa istunut kaksikin asiantuntijaryhmää, ja tämä jälkimmäisempi, tässä on kuva siitä selvityksestä, minkä tämä ryhmä tuotti sen kannesta. Ja se on annettu jo 2008, ja sen jälkeen tätä rokotetta on koko ajan yritetty saada budjettiin Suomessa. Yksi tekijä varmaan, miksi se on sieltä hirveän usein vedetty yli, ja me ollaan tässä tilanteessa vasta nyt, niin on se, että siihen täytyy tehdä tämä täydennysrokotusohjelma aluksi, eli tämä 11 ikävuoteen saakka rokottaminen. Ja se alku on tässä kallista, ja sen takia se aina tietyn vuoden budjettiin sen rahan saaminen on ollut vaikeata. Ja siksi on ehkä ollut aika paljon julkisuudessakin, että me olemme joutuneet laskemaan tämän taudin kustannuksia, jotta me olemme pystyneet tähän aikaan perustelemaan tämän rokotteen saamisen rokotusohjelmaa. Ja kuten oli tässä vähän Emmikin sanoi, niin vesirokkovirus on erittäin tarttuva ja yleinen. Ja tuo 12 vuoden ikäraja tai se, että me rokotetaan siihen saakka nyt täydennysrokotusohjelmaa, niin se oikeastaan syynä on se, että siihen mennessä noin 95% suomalaislapsista on sairastanut vesirokon. Eli siellä on edelleen kyllä lapsia, vaikka 13-14-vuotiaissa tällä hetkellä, jotka ei ole sairastaneet vesirokkoa, mutta tähän rokotusohjelmaan heitä valitettavasti ei voida ottaa. Ja nyt suositellaankin, että nämä vanhemmat lapset sitten sais rokotteen omalla kustannuksella. Immunipuutteisen vesirokko voi olla jopa kuolemaan johtava. Vesirokkopotilas voi saada vakavia jälkitauteja, ja valtaosa näistä vaikean taudin saaneista on aikaisemmin terveitä. Ja vesirokkovirus jää taudin jälkeen hermosolmukkeisiin, kuten tässä oli puhetta, ja tosiaan noin kolmasosa sairastuneista saa vyöruusu elinaikana, ja tämä rokottaminen vähentää vyöruusua. Itse asiassa vyöruusu tällä hetkellä aiheuttaa terveyspalvelujen käyttöä enemmän kuin vesirokko, selvästi enemmän, koska vyöruusupotilaat on vanhempia ja joutuvat sairaalaan useammin. Ja etenkin nämä vaikeat kiputilat on sitten, ne työllistää terveydenhuoltoa. Ja tällä rokotusohjelmalla, kun sitä elävää virusta vähennetään ja se pitäisi poistua sitten vähitellen keskuudestamme, niin myös tuo vyörys pitäisi vähentyä.
Rokotevirus myös voi aktivoitua vyöruusuna, mutta se on paljon harvinaisempaa. Täyttä varmuutta siitä, että kuinka hyvin tämä poistaaton vyöruusun ei vielä ole, koska kukaan rokotetuista ei ole vielä tullut sinne 80 vuoden ikään kuitenkaan. Tai ehkä joku on tullut, kun on aikuisena rokotettu, mutta ei ole laajasti tietoa. Ja tosiaan ehkä vielä tästä vyöruususta, että jos rokottamattomassa väestössä 1000 ihmistä elää 85-vuotiaaksi, niin puolet heistä ehtii saada yhden vyöruusun, 10 ihmistä 2 ja 1 ihminen 3 kertaa. Esite, me parhaillaan tehdään, esite tulee näyttämään, tässä on etusivu ja keskiaukeama, esite tulee näyttämään suurin piirtein tällaiselta, ja sitä on tosiaan sitten tarkoitus jakaa neuvoloissa ja kouluissa. Se on sama esite tarkoitettu molemmille ikäryhmille. Eli kertaus. Rokotukset alkaa syyskuussa. 1,5–1,5-vuotiaat, tauti- ja sairastamattomat saavat rokotteen nyt ensimmäisen vuoden aikana. Ja koulussa tai neuvolassa eikä ole tarkoitus järjestää ylimääräisiä rokotuspäiviä. Ja lisää tietoa tosiaan tulee syksyllä. Tämmöinen uusi koulutus ja sitten tietenkin tuolta meidän verkkosivuilta löytyy. Kiitos. Nyt jos on niitä kysymyksiä.